seuraava biisi. Olisiko se grunge paita? Mistä sä kertoit? Se kertoo grunge-paidasta ja kasarisimmareista ja kesästä vuodelta 2006. Kuten muutkin biisit tältä levyltä, mikä on justiinsa tullut kauppoihin tuossa vähän aika sitten, niin on tehnyt nämä 16-17-vuotiaana. Mikä bändi, mikä sen levyn nimi? Maija Moisio on bändin nimi sekä levy. Okay.